No niin. Nyt meikä kuvaa GoProlla tämä, kun ei tuo pokkari, kun tarvii niin paljon luonnonvalloa. Tarvii se GoProkin, mutta tämä tunnustaa, että tämä tekee kuitenkin nyt paremman tästä, niin no, aivan sama, mennään tällä nyt. Oli miten oli. Mutta tässä on niinku meikäläisen nyt muutto on nyt tehty ja meikän toimisto on tässä nyt saanut viimeisen sillauksen, ja mikäs toimisto se on? Eihän se ole toimisto, missä ei ole jääkaappia, että siinä pitää olla jääkaappi, siitä meikä ottaa virvokkeita tuossa, kun tekee se editointihommia tai töihin lähti se järvelle lähettä, niin pitää vähän ottaa siitä virvokkeita sitten, juu. Mutta tässä on nyt työhuone. Tiellä mennyt todella pimmees kuvaa. Tiellä rupeaa taas valloa tulemaan. Tiellä on tämä saunatila. Siinä on sohvaa. Sohvaa löytyy ja sitten mennään tänne. Tiellähän rupeaa palostumaan nyt, että olohuone. Olohuone on tiellä. Tiellä. Nyt varatti. Ne on. Keittiö. Siinä piti uusi pöytä osto. Meni 500 siihen. Siellä on tosiaan keittiöt. Keittiöt ja no niin. Näin se homma etenee. Pikkuhiljaa etenee. Homma etenee. Lähetään äkkiä toimistoon takaisin. Kohta rupee akaatiot tai säklettämään. Akaat rupee säklettämään. Tipä sitä ja tipä tätä. Minä sanoin, että vittu, mä en tee mitään. Mä lähden toimistoon nyt. Siinähän yksi video mänöisä linjalle. Ja toimiston puolella on parempi olla täällä. Ne tarvii kuulla äkkyen mäkäätös tässä tänään. Joo, mutta ei tässä tämän kummasempi muutto on niin sanotusti nyt kyllä tehty, että tässä ei kyllä ihmeitä oo enneet. Meikä ruppee tässä nyt niin laittelee videot linjalle ja näin, ei muuta kuin näihin kuvia tunnen.